Ei siitä Aaltonen pysty sitä jatkamaan, mutta uudelleen maalin taakse kiekkoa suomalaisista. Lundell. Ja kääntää tuonne takatolpalle ja aivan olet juuri. Kyllä luisteli vaihtoaitioon, hän ei tuonne rangaistusaitioon joutunut ja siellä on se paikka sitten välittömästi. Irtokiekkoon pääsee pyyheen Lundell, mutta tämä pystyy torjumaan Lavai kiekkoa viivaan. Utunen tuossa viivassa on valmiina pommittamaan Aaltonen keskellä täällä oikealla Nurgren ja siitä se tulee se ylivoimamaali. Suomalaiset iskevät 3-2 lukemat ja se on Lundell, joka tekee edellisen maalin syöttäjä. Näin toimii ylivoima ja toisen kerran peräkkäin tärkeä maali tähän toisen erän loppuun. Suomi siirtyy 3-2 johtoon ja maalintekijä Anton Lundell. Back to the point, controlled by the Finns. Tanus has it on near wall, in front, backhand, shot, stop by now. Oh, maybe his best save of the hockey game. What a look Norgren had. I mean, he thought he was going to book it. Goal number 8 and not happening. As a goaltender, sometimes you just got to lay it all on the line there. Maalivahdilla pitää olla onneakin ja on Nukuenellakin sitä ollut. Suomalaiset tulevat kuitenkin keskikaistaa pitkin ja sieltä lähti. Tingassa on sinne halunneet yhtä puupuu tietysti. Kuparit häntä odotellaan ja tietysti Kärpät pahtaa tuota tahtia tuossa finaaleissa, kun Suomi tekee siinä neljännen maalin. Ja se on tällä kertaa jälleen tuttu mies eiliseltä päivältä. Tehomies jatkaa touhuajan. Anton Lundell pistää kiekon pömpelin 4-0 lukemat aloittamassa, joka oli meidän Pistepörssin ykkönen ennen tätä päivää. Ja koko tämä turnauksen Pistepörssissä kahden ottelun jälkeen hän oli kolmantena, mutta suomalaiset hoitavat tilanteen ja hoitavat sen tuonne hyökkäysalueelle. Ja siinä ajai tulee vielä tarjoiluakin. Olisi ollut paikka kyllä Lundellilla itsekin vetää, mutta syöttää vielä sinne. Morozov nousee sen jälkeen ylös. Se oli erittäin hyvä paikka Suomelle heti keskelle kiekkoa ja toiseen aaltoon yritetään siitä venäläistyyppisesti kiekkoa pelata, mutta siinä ei ketään Suomen onneksi ole. Kiekko viivaan pystytään putsaamaan ja sen jälkeen kulmasta Marchenko. Täällä toisella puolella odottaa mailan lapa jäässä Isakov ja suomalaiset pystyvät. Jutinen can't keep it in and Cole Caulfield swings at it. Stolen, Lundell spins, fires and deflects and that goes through the crease. Nice pressure from Finland, fluttering shot deflected, but again Lundell was tracking towards the front of the net, looking for a rebound. Alternate controls, that shot tipped and just missed the front of the net, centering pass comes back to the point. That shot stopped by Knights. Kovin porukka tasattu, sieltä pääsi Čajković laukomaan, mutta siinäkään ei mitään vaikeuksia Annusella ollut. Suomalaiset tulevat oikealta puolelta viivasta kiekkoa tuonne maalin eteen. Se osuu kuitenkin. Suomalaispelaaja mailan lapan sarvaksen lavasta tuonne päätyy ja sen jälkeen kiekko on uudestaan suomalaisilla. Ja nyt pelataan maalin eteen. Hyvä ohjuri ja siinä on paikka sitten iskeä 2-0 lukemat. Ja se myöskin tulee Nurgren pistää Suomen 2-0 johtoon. Rauhallisesti ottaa siitä kiekon, kun se tulee Lavain torjunnasta ja nostaa sen kattoon. Äijät teki vaan homman paremmin ja pisti kiekon pussi. Aivan näin. Vielä 50 sekuntia on aikaa. Tanus pyörittää kiekkoa, pelaa sitä tuohon maalin eteen ja jälleen on Urgresilla haistelemassa. Nyt Vosak pystyy tuonne kypärätempun toistaiseksi vielä estämään, mutta kyllä Nurgren on jatkuvasti tuo. Minkäänlaisia mitään tolkkua, niin suomalaiset pystyvät paahtamaan koko ajan. Nyt murjoo Lundell maalin edestä tuota kiekkoa ja nyt vähän hermostuu siinä jo tsekkipuolustajatkin. Ja tietysti kyllähän tässä vähän varmasti tunteet nousee pintaan, kun ei kiekkoon oikein itse pääse ja suomalaiset jauhavat. No. Wernblad moved it around the boards. Lundell, top angle shot. And the stop by Lindbaum, he's going to cover up. But your sentiment's getting to work for that. That turn of a 4 turnover in front, another chance. Well, he ended up picking it up though, and it went through the legs of Lindbaum, but it ended up going wide. Add it up. Krilovic. Looking for the return feed. Finland will break that up. Now. Back in towards the net, Tolopilo had a look behind. Killinen cutting in off his off wing, takes a nice little feed. Jo kertaalleen Lundell, nyt tulee hyökkäysalueelle ja Lundell tulee uudestaan ja nyt olisi suomalainen 1-2-1 siinä ja siitä vielä takaa viistoon laitetaan. Ai ai kun oli herkuttelua, mutta se kertoo tuo tilanne, tuo koko kuvan, kun tällä hetkellä suomalaiset herkuttelevat siellä näytetään. Killion Rockets joukkueessa lähtee nousemaan kiekon kanssa ylös sitten vasenta laitaa, mutta siellä on kyllä vastassa Suomi puolustaa, että Thompson, jota kyllä seiskapakkiakin tässä käytetään.
Saako Suomi purettua tuolta laidan kautta rauhallisesti pelataan ja siitä saadaan myöskin vielä hyökkäys. Yhdellä yhtä vastaan tulee Suomi ja sieltä laukoo. Ja siinä vähän yksinäistä yrittämistä Trondalalla, mutta niin pieneen kulmaan tuo laukaus. Että vahtaassa paikassa kiekon pelaamaan, sen jälkeen Morozov kiekon kanssa rauhoittelee siinä vähän ja katsoo mihin se paikka tulee. Marchenko tuossa ja maalin edessä, siinä on venäläispelaaja myöskin Morozoville uudelleen kiekko. Viivasta lähtee laukaus, se menee ohi maalin. Näin vääntämässä kiekosta, kiekko pysyy kuitenkin slovakialaisilla ja sieltä lähtee myöskin laukaus. Ja lähtee tuollainen pääluuteen henkäys, se on Tchaikovicin joukkueen pelaaja tässä joukkueessa tänä vuonna, joka sieltä on mukaan tullut tai mahtunut. Nyt tullaan kyllä liukkaasti suomalaisittain Lundelee. Trevor Janik. Lundell spins, fires, and that's kicked into the corner. Dennis up the wing, trying to play it for Finland. Power play over Belarus. Back to five aside. Here's Haltonen. Centering pass, and it was knocked wide off the stick of Sapala. Second chance, that's deflected, and it's over the glass and out of play. On jäällä myöskin ja tällä hetkellä uutta laukausta jälleen heiluu siellä. Peräti 8 pelaajaa näistä, niin tuon ensi vuonna vielä joukkueessa. Nyt pitäisi saada sitten kiekko omalta alueelta pois ja nyt saadaan, niin nyt lähdetään myöskin vastahyökkäykseen. Keskeltä lähtee laukaus ja hyvä laukaus on, niin piti tämän ottelun 0-0 ja ei taisteli oikeastaan vähän yksinkin tuossa suomalaisia vastaan. Ne nousi aina kiekossa tällä hetkellä ja nyt me kyllä myllytetään todella vahvasti. Ranska pääsee pitkästä aikaa tuolta omalta alueelta pois, mutta ei siinä mitään järkevää pystyy. Aktiivinen alivoiman pelaaminen, niin se tekee kyllä vaikeaksi tuonne. Välittömästi Suomelta siitä. Kiekko on sitten ne Lundell, Niklas Nurgren ja siihen Mikko Kokkonen, Jesperi Kotkaniemi syöttäjiksi ja jälleen tullaan. Siinä nähdään laukaukset kohti. Joo, ja nyt Suomi on niinku startti ollut vahva, 2 ensimmäistä kenttää on saanut hyvin painetta tuonne Slovakian päähän. Nyt tulee 3. kenttä, Lundellin johtama kenttä. Ja siinä on jo heti ensimmäinen paikka ja siitä myöskin räväntää. 1-0 lukemat. Ei kauan Okka tuisut, kun Leivi Aaltonen nostaa Suomen 1-0 johtoon ja näin tämä kolmos. Tanus kiekkoa, ja Tanus jälleen kapelimestarina tässä hommassa. Maalin edessä tuolla Aaltonen ja sitten lähtee viivasta laukaus ja sieltä tulee myös Toni Juttunen plus miinus tilaston kärkimies tähän turnaukseen toistaiseksi plus 9 ja Nurgren tulee ja toimittaa maalin eteen ja tolppaa tai